Joo, meillä alkaa olla kanssa seminaarin loppusuora. Eli, jos Minna ja Anna nyt vetävät kaksi tiivistä, intensiivistä, mielenkiintoista, osallistavaa päivää yhteen tässä lyhyesti. Te voitte vaikka siitä otatte saalin enkeleen taadissa. Eilen oli ihan hyvä. Hyvä eläytyä näihinkin tunnelmiin. Että ei tarvitse ottaa joo. Metsolaa. Niin, metsolakin joo. Voisi olla hyvä, vai tuleeko yleisön joukosta jotain muuta? Mikä tyyli? Muita. Otetaanko farssi tyyli vai draamaa vai mitä vedetään? Ei ihan irtoa tästä näin vaan. Oletteko ihan projektipäällikköä vaan? Mutta me ei mitään yhteenvetoa sinänsä, että käytäisiin taas kaikki mahdolliset esitykset läpi ja muuten. Eli mitä tämän päivän Annista ja mitä tämän seminaarin Annista, niin me halutaan kiittää teitä osallistujia. Finlandia-talo on luonut meille hyvät puitteet, mutta te olette tehneet sen ilmapiirin ja tämän sisällön, mitä näistä päivistä saatiin. Et teille suuret aplodit itsellenne. Kiitos siitä, että on ihana tehdä välittävien, osaavien, ammattitaitoisten ihmisten kanssa työtä. Ja että mä uskon, että me saadaan hurjan hyvä hankekausi tästä tehtyä yhdessä. Kiitos teille kaikille. Ja tässä näkyy Sokran yhteistyötahot. Ja nämä näkyy sitten verkossa. Nämä tulee meidän verkkosivuille kohta siihen osoitteeseen. Ja Solmun yhteystiedot tässä tulevat löytymään verkosta. Ja sitten alueelliset sovitut aluetilaisuudet päivämäärineen. Et laittakaa kalentereihin ylös nämä päivämäärät, että nämä tulee myös sinne verkkoon kyllä. Et näitä tulee kyllä lisää, että tässä nyt on nämä vasta, mitkä on sovittuna. Et ei kannata huolestua, jos ei omaa paikkakuntaa näe, eikä muuten, että alueelle tulee myös lisää. Mutta nämä on nyt, kun me tehtiin ELY-kierroksia tässä vuoden alussa, niin siellä saatiin sovittua tämmöiset päivämäärät, että kootaan niitä hankkeita, mitkä on saanut rahoituksen ja sitten mitkä on mahdollisesti hakemassa, niin heitä yhteen kasaan vähän, että verkostoitumaan myös siellä alueellisesti. Et yhdessä ELYjen kanssa ollaan sovittu nämä päivämäärät ja tehdään sitten nämä päivät siellä alueilla. Joo, mutta muistutan vielä, että palautekysely on tulosta tästä seminaarista. Siellä saa esittää toiveita ja asioita, mitä ei täällä tullut sanottua. Ja siinä tulee sitten sen palautekyselyn yhteydessä myös linkki näihin mahdollisiin materiaaleihin, mitä täällä päivän mittaan on ollut, ketkä on antanut näin esiintyjät luvan näihin materiaaleihin, ne tulee myös sitä kautta tiedoksi teille. Sitten laitetaanko viimeinen? Laitetaan. Meinaatko? Joo. Mutta vielä se aloituskysely tulee. Muistan, mitä Raija sanoi tänään, että sekin on teille tulossa, että muistakaa vastata siihen, niin pääsette vaikuttamaan, mitä on tulossa. Sitten, ei ole tullut vielä. Noin. Mutta eli toivotamme teidät tervetulleeksi näihin aluetilaisuuksiin. Kutsuja tulee sitten alueellisesti niille hanketoimijoille. Ja sitten me tosissaan kiitetään meidän molempien hankkeiden puolesta teitä. Oli ilo nähdä täällä näin paljon ihmisiä ja webinaarin kautta myös on ihmisiä seurannut. Eilen oli yli 100 seuraajaa, että silleen tällä on ollut niin kuin näkyvyyttä. Ja twiittauskin on ollut tosi ahkeraa, eli tuntuu tämän, kun tämä somemaailma on nyt myllertänyt, niin tuntuu, että me olisimme olleet tosi osa, tosi isoa, ainakin valtakunnallista yhteisöä, kun joka puolelta pukkaa tietoa meidän seminaarista. Joo. Mutta nyt me halutaan kiittää kaikkea ja toivottaa turvallista kotimatkaa. Ne, ketkä haluaa vielä verkostoitua tuolla esiintymispisteet. Esittelypisteiden yhteydessä kyky viisarista kysyä tai Sokra-hankkeesta kysyä, niin on mahdollista vielä puolen tunnin ajan tuolla käytävillä. Tai sitten täälläkin, että katsotaan, kohan nyt mennään sinne ensin, että kuinka moni on tulossa ja jäämässä vielä tänne. Mutta ne, ketkä haluavat lähteä kotiin tai kyyti lähtee tuosta metrin päästä kohta, niin toivotamme oikein turvallista kotimatkaa ja näissä merkeissä nähdään varmaan myöhemmin. Kiitos.